Toinen hänitsi sen pois ja sanoi, tappaja Varpunen. Se oli tappaja Varpunen. Se oli tappaja Varpunen. Se oli tappaja Varpunen. Se oli tappaja Varpunen. Tässä ei tuo Kitara ja sätkä pussi on aina mulla matkassain. Ei kuka niitä multa nussi, ne on köyhän tavaroita vain. Me muita biisejä me ei vielä kerrottu kokeilla.